Näin, oikein paljon tervetuloa Valmerin ja AC3 lisäosien pariin. Eli DLCtä tosiaan lähdetään pelaamaan ja The Tyranny of King Washington on siis tämän DLC-kokonaisuuden nimi. Ja ensimmäinen jakso tai osa siitä on The Infamy. Ja sitä lähdetään nyt tässä kimpassa tekemään ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Uskon, että erittäin mielenkiintoista settiä. En ole lukenut hirveästi mitään tarinaspoilereita. Okei, aika hevi alku. Jos mä yhtään tulkitsin tätä kuvasarjaa oikein siinä. Siis George Washington oli tosiaan saanut jotenkin The Apple of Edenin käsinsä siinä. Ja näköjään sitten tosiaan. Adonhangeidon, wake up. Adonhangeidon, rise, we must go. Mother, what are you doing here? Are you still dreaming? We came here together. Now we must go. I thought I'd lost you. But you're here. I am here. I have always been here. Are you all right? Better than all right. Good. Now come. I have heard screaming in Canyon Geha close by. You must learn what is going on. Okei. Jotain todellakin nyt on tapahtunut, koska George Washingtonilla oli The Apple ja Connor ei ole enää Connor, vaan nyt me ollaan taas Raton Hakeeton, vai miten se nyt kuulukaan sanoo. Ja nyt on mutsikin taas hengissä. Pitää puolustaa naista missä? Ai tuolla jossain. Wait for me, mother. Pirulauta. Ei nyt se siellä, ei mitä Connor? Ei kun Raton Hakeeton, mitä hemmettiä? What is this? Oh god. Tullaan nyt. Ei. Jump. Ralalalala. Ne oli niin herkkusienet eikä mitkään muut. Herkkusieniä kaikille. Messä sinne. Ei, tämä on, että sä nyt voi ampumaan. Hei, mä en ole ready. Ampu sä sinne. Älä nyt sitä ammu, herranjestas. Siinä on takana kaveri, jolla on tyki valmiina, hei. Nyt Connor, nyt pitää taistella. Mutsikin taistelee urhoollisesti, herranjestas. Why has Washington sent his men to worry the frontier? Washington? To find somebody. A native woman who tried to take it from him. Well, he will not find me by you. Find me by you. Mitäs mutsi on nyt tehnyt? What could Washington have to do with this? He is no longer commander in chief. He retired to Mount Vernon. A lovely fantasy, Raton Hagelin. You know Washington went mad with power long ago. I tried to stop him but failed. And now I have brought down his wrath upon my own people. I do not understand. None of it fits. King are we? Washington's men are raiding Concord right now, murdering everyone. We're looking for you, Genevieve. King Washington. Come. Joo, mä oon nyt tosi erityistä pihalla kuin Connor. Why did that woman call him king? Any innocent people are suffering because of me. Not only the villagers. We must protect as many as we can. Siis, onko tää nyt joku vaihtoehtoinen todellisuus, jonka Apollo on nyt tehnyt? Tell us where she is and these people live, refuse, and they burn. It's really quite simple. We don't know who you want. Very well. Please. There are women and children in there. Are you a monster? Do not do this. No, Ed. You had your chance.
Ette te nyt polta sitä taloa. Ette polta. Let's go! Tehdään tää homma. Miks tää ei liiku? Niin, että sinua ei huomata. No katsotaan, miten tää menee. En mä rupee sitä liikaa stressaa nyt. Leap of faith! Vierpys olisit asettomalla taistelulla. Mä pysyn piilossa. Mitä mä pysyn piilossa? Sinne mä menen piiloon. Let's go in and hide! Asettomalla taistelulla. Mistä täällä nyt on soldiereita? Siellä on yksi. Siellä menee yksi. Tonne me varmaan kannata vielä iskeä. Pääsemme tän taakse. Hettiä, kokeillaan. We must try this shit. Totta kai me pääsemme taakse. Sieltä... Ei nyt kukaan mukaan näki! Sieltä tulee just kun mä menen. Siis tää... Ei hemmetti soiko. Tää on niinku just mun tuuri. Mä haluaisin pelata niinku kunnon assassini, mut sit joku just kaveri tulee pulman takaa sieltä. Ei voi käydä aina näin oikeesti. Tää on pikkasen turhauttavaa. Herranjestas. Mä haluan olla hyvä assassini ja sit tulee failake. Failake toisessa perä. Älä nyt lyö mua. Nyt mä oon oikeesti vihane. Nyt mä oon vihane hei. Nyt. Noin. Tää on niinku... Okei, no niin. Mä sanoin, ettei stressata. Koitetaan nauttia tästä lisäristä. Hei, nyt se hakkaa mutsia siellä herran... Herran heistä sentään. Avaa kirkon ovet. Oh shit, we gotta help the people! Come on! Lift it! Mut niinku, kyllähän te täitte. Okei, mä oisin voinut. Ja tykkiä tulee naama. Fire! Ja kirkko. No tää musta ei oo kirkko. Oh shit! Niin kyllä ette. Okei, totta kai mä olisin voinut katsoa sitä karttaa, että onko siellä joku tää yhtäkkiä liikkeellä, mutta eihän sit... Mä niinku periaatteessa teen kaiken oikein, mutta sit mä en tehnytkään kaikkea oikein. Oi, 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 come on! We must move swiftly, swiftly. Oi, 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 swiftly, swiftly. Tää nyt älä, oi, come on, wait for me! No mitä sä teet? Mä juoksen sun perässä, älä nyt huuda mulle, kun mä tuun. Mä tuun tätä kyllä. I'm coming! Nobody can stop me. I cannot understand what is going on. En minäkään kyllä ihan ymmärrä, en minäkään. Sinitakit, come on. Mihin sä nyt taas menit jo siellä? Herra, ja sitten siinähän on sinitakki taas. Come on, ei nyt voi nähdä. Come on, ei. Ei nyt se mene taas liian. Taas me koetat päästä siitä. Ylös. Ei kelpaa, ei kelpaa. Pirulauta. Tai se on mentävä tästä sit vaan. Sieltä kohteita. Nyt näitä sinitakkeja taas. 15 miljoonaa täällä. Ei mitään. We can fight. We can win this fight. Onks mulla... Oohan mulla jousessa... Jousessa... Tota noin... Nuolia siellä vielä. Come on! Missä ne kohteet on? Siellä on kohteet. Mutsi hoitaa kohteita siellä hyvin. Ai, come on! Ammutaan sitä jousella, koska mä pystyn tää tekemään. Miksi sä ampunut sitä? Come on! Sulla oli... Sä olit jo niinku ampumas, mut sit sä et ampunutkaan niinkään. Siinä! Ai! Ei, come on. Ammut sitä. No. Eikö se... Come on! Rätoin ihan keeton nyt. Käytät niitä sun... Jousimiehen taitoja. Come on, ei nyt kuolla tähän, hei. Se ei mulle käy. Ja epäsynkronoitu, joo. Voi nyt tätä mun alkuun. Ei nyt...
ei nyt tietenkään pidä stressaa liikaa, otetaan ihan chillisti nyt. Koska niin mä haluaisin nauttia näistä lisäreistä. Välillä vaan vähän ihmettää, että miten sitä voi nyt pelata näitä ihan sippeleitä skenejä. Tälleen niin ei onnistu niin. Ette te nyt voi nähdä sitä, kun mä tuun täältä katoa ovelasta tälleen. Sitten liiku siinä, just noin kun on. Älä mene siihen. Noniin. Onks meillä edelleen 6 nuolta? Totta kai on. Pitäis vaan saada ne osumaan. Ammu sitä. Like that. Ehkä sä ammut sitä viimeksi, se ei vaan kuollu viimeksi. Ii, come on. Älä sitä ammu. Ammu sitä. Siitä. Ei sä et nyt ammu. Sä et halua ammu. Nyt tulee taas turpi. Ai. Ammutaan niitä sinitakkeja. Ammu. Noin. Siinä meni yksi. Sitten sinä yrität siellä. Onko mutsi saanut turpaa? Ei ole vielä. Sieltä. Sinä menet sinne. Nyt mä voitais. Noin. Ei ole mitään hätää, kun nyt kun keskittyy taas ihan rauhassa vaan tässä. You, I need your help. Help me load the cannon. Let's load the cannon. Joskus mä kyllä sanon, että mulla on ihan oikeesti niinku huonoa tuuriakin näissä, mutta totta kai se on ihan joissain tilanteissa sitä omaa gameplay-tasoakin aina voisi yrittää kehittää, mutta aha, mikä sieltä tulee, what is that? Aha, liikkuva kohde. Ei, kun se on vaan tolla. Let's get this guys. Oh yeah! No eihän teillä nyt on mitään saumaa, kun meikäläinen rupeaa täällä tökillä ampuu. Nyt mä ammuin muuten typerästi osu. Ja vielä toi, joka tuli tuolta takaakin lähti tulemaan, niin siihenkin osu. Okei, sieltä tulee. Mitä? Oho, nyt meni vähän ohi, nyt meni kyllä pahasti ohi. Nyt missattiin. Niihin te pysähdytte oikein. Sieltä ja... Ja mikä tässä on nyt tää työjärjestys? Kenen mun pitää he keskittyä nyt ihmiset? Lisäjoukkoja, ai, no niin. Siellä jotain lisäjoukkoja päässä sinne, mutta ei voi mitään. Ja ohi. Come on! Nyt on punaista ruutuu pahasti. Miksi ei osu? Ai kun on katolla, miten voi silmä heittää noin, hei? Shoot the roof! Sieltä tulee seuraava iloinen porukka. Ei muuta kuin lempäällä mieskuoroa matalaksi, et vaan... Come on! Sieltä! Ja ohi! Ei osu, kyllä joo. Sieltä tulee... Oi, come on! Hevosia, voi nyt. Hevosia tulloo sieltä ja nyt tulee taas tykkiä niin naamaa, että... Tai jotain ammusta tulee naamariin. Pysähtykö ne nyt siihen? Voi, come on! Sieltä meni pari ryhmää ainakin. Mut mikä tuolla mukaan on, hei? No en mä sitä rupea tähtäilemaan, kun... Tuolla on joku pukitus vai? Vai mikä, koska tuolla näkyy toi yksi markkeri 116 metrin päästä, mutta sieltä ei ole niinku oikeesti tulos ketään eikä mitään. Vähän meni liian aikaisin hevosille. Voi. Sieltä putos se ryhmä. Oliko tää tässä, hei? Tää meni ihan jees. Suht jees. Melkein kuoltiin, mut suht jees. Siis meikäläisen mielestä. En. Now I must make amends. Scepter. Mother, this all becomes more and more difficult to understand. Kyllä. Siis mä en tiedä, ootteko te pysynyt kärryillä, mutta tosiaan kuningas Washington ja valtikka ja mitä kaikkea ja voi tulee sinitakkeja vastaan metsässä ja
näiden jätkien piti olla niitä hyviksiä, mutta sitten nämä ei ollutkaan niitä ja valta korruptoi, niin kuin siinä alkuvideossa sanottiin, mutta erittäin mielenkiintoista, että täytyy myöntää tämä homma. Mut miten se olisi voinut saada sen käsinsä? How could he have gotten it? In his hands. Dirty hands. God damn, Washington. Okei. Paatkaa, me hoidetaan tää homma. Mut onks tää nyt tää mutsi tässä joku niinku assassiini, koska meillähän on tällaiset ihan niinku perusmetsästäjäkuteet. Mut on silläkin kyllä ihan niinku meidän oman kansan kuteet. Kun sä sanoit, I tried to take his life, niin onko se niinku toiminut tän meidän heimon puolesta vai onko se assassiini tässä maailmassa? Tai mikä tää nyt onkaan, missä me ollaan. There she is. The savage that tried to steal the source and symbol of my power. Gaze upon it, or it will be the last object you will ever see. I come here to destroy both you and your sad village. But none like you will be allowed to live. Commander Washington, why are you doing this after all we accomplished? Take hold of your senses. Another delusional savage. I have never had such a firm grasp on my senses. Now bend your knee to your monarch and make penitence in the last moments before you are blasted to your dread reward. Corporal, take care of them. Take care of them. Mikä sad little village. Meillä on happy little village kyllä. Tää on näin yhdenkään sinitakkijuoksia pysytetään. Missä se on? Missä se on? Sakeli. Siellä. Ammu nyt se. Tapaan nyt se. Come on. Ei se juokse siellä. He's running. He's running away. Stop you mad man. No. Sieltä. Juoksija. I'll get the runner. God damn it. Siinä sulle, maista nuolta. Ai ei, nyt ei oo nuoli hirveesti enää jäljellä, voi. Älä nyt jää sinne, kai Connor. Ammu. Ei oo enää nuoli, voi, mä en kattonut, voi. Ei. Ei, hemmetti. Sormi lipes ratkaisevalla hetkellä, justiin näin. Sä just, terutit nyt varaton. Siis, nää valinnaistavoitteet niinku nauraa mulle. Mä olin niinku sekunnin myöhässä, mulla sormi lipäs just tosta analogilta ja sit niinku sit mä myöhästyin sen sekunnin ja se sai sen muka sytytettyä, vaikka ei se mitään sytyttänyt mihinkään. No sua ei ainakaan päässyt mihinkään. Monta niitä on. Voi. Go. Tuut sä täältä. Totta kai sä tuut täältä. Sit mistä tulee? Sieltä tulee. Siellä menee. Herra estä, siellä on Lasse Vireen saakeli menee siellä, mutta Lasse ei nyt kyllä pääse maaliin. Lasse pysäytettiin aika rajusti. Mitä nyt? What happens now? Okei, siinä oli vähän pitkä tauko. Ei! Mikä? No niin. Okei, onneksi noin sinitakit vaan katteli, että oh, siinä on tommonen, ei me sulle tää mitään. Go, Connor. Run like hell. Ai, nyt olisi pitänyt olla nuoli, voi. No nyt se olisi saanut. Nyt se olisi saanut ton. Sitten tehtiin muutenkin, mutta tämä ensimmäinen feili siinä oli aika paha. Ensimmäinen jakso Infamista herää on hoidettu. Vähän heikolla menestyksellä, mutta niin kuin sanoin tosta, niin mä yritän olla nyt liikaa stressaamatta, vaikka mä kerkäsin se jo aloittaa, just kun mä olin sen sanonut, ettei stressata. Yritetään nauttia tästä vaan.
do not understand. Washington knows me. He is a man of reason, if nothing else. But that was not the man I once called my friend. Are you confused? When would you ever have met that monster? I met him. I... Mother, this is all wrong. Washington, the violence, all of it. We must get back and warn our people in the village. Before the Mad King spreads his destruction there. Okei, nyt mennään suojelemaan omaa kylää. Nyt mennään suojelemaan omaa kylää. Huh, hei, ja mitä täällä tapahtuu? Hoho. On tota... On rankkaa setti. Seuraa... Mitä? Seuraa... Mitä? Hevonen, missä? Where is a horse? I need a horse! Take that horse, Brother Hungero! Missä se on? I need a horse. Ai, tuolla! Okei, okay. I'll take the horse. Let's go, come on. Hyppään, miksi sä lähdet mua karkuun? Sä oot niinku tolleen, että en mä suota selkääni. Senki raton hakeeton. Hei, mitä sä yrität mut sille nyt tehdä siinä? Mä en saa sua kiinni. Ai, niin turhaa otin. Turhaa hyppäsin, kun mä ajattelin, että se pitää niinku jotenkin pysäyttää. Nyt pitää vaan pysyä tuossa perässä, eikä rupea mitään sankaritekoa miettii tossa kohtaa. Mistä me lähdetään? Pitää varmaan ottaa se hevonen uudestaan. Kyllä. On se ratsa, nouse nyt ratsa, come on. Noniin, mä otin sen, mennäänkö? Let's go! You take the lead. Sinä perhana, mä en sua ala tappamaan kerran, mä jää heti jälkeen, jos mä niin teen. This is all very confusing. This is all very confusing, niin kuin mä sanoin. Ralli Englannilla, very confusing. This way will be faster, okei. Okay. Nää on näitä oikoreittejä, mitä jos meikäläinen näitä valitsee, niin näis käy aina huonosti. Mut luotetaan ne mutsi varmaan tietää. Mother knows best, ai, come on! Perhana, selviä sinitakkien väityksestä. Onko mulla itseasiassa niinku mitään aseita? Totta kai mulla on pakko olla joku ase on. Kirves, tomahawkki. Noniin. Kuka sitten? Ai ei, nyt on ikävästi osumaan tulossa. Sieltä kaveria, älä ammu, okei, nyt sä ammut. Sieltä ja sinä oot next ja... Miten sä voit blokkaa? Mulla oli semmonen ketju menossa. Sinä oot next. Ja sitten... Hei, se perhanan sika! Nyt tulee. Ja sit sä blokkaat. Okei, hyvä. Ja hyvin toimii. Äitipakka-tiimi. Mad King George is on the warpath and intends to destroy our village. We need every able body to protect it. Come with us. We know. Oya Nair sent us to collect the boughs of the Great Willow. She means for us to defend our people. To make the tea? Has she lost her senses? The tea's pitfalls overshadow its power. You must not do it. You have seen what it can do. Is it dangerous? I have seen it. It is worse than dangerous. It is a promise of madness, even death for those who lack the constitution. We cannot disobey the clan mother. Believe me! The tea of the Great Willow is folly. Come back with us. We will fulfill the clan mother's request. We will collect the boughs. Speak to Oya Nair, and if you can convince her, we will burn them. I intend. Okei, eikä nyt sitten vissiin jotain vähän niinku, kun me ajatellaan teetä, niin me ajatellaan niinku Liptonia. Mut näillä on niinku jotain pikkasen tota napakampaa teetä sitten tarjolla, mitä ne olisi nyt sitten taistelua varten menossa tekemään. Ja... Something our people should never have discovered.
It is the tea brewed of the great willows, virgin boughs, and consumed by our warriors. It grants certain strengths by the Hungaidon, but for every physical boon it gives, it robs a piece of the mind. It must never be made. Did you drink it? Never. But I have seen what happens to those who do. You are the son of a man of violence. It would affect you far more than anyone else. I will not allow you. Joo, mä en silleen hirveesti tykkää teestä. Mä oon enemmän kahvimiehiä. Mä luulen, että Rotten Gatonkin voisi olla enemmän kahvimiehiä niin kauan kuin mä pelaan sillä. Mutta mä en noista tollasista taikajuomista oikein perustaa, että sä oot joku hetken aikaa joku Monster of Doom. You intend to brew tea of the Great Willow? Have you forgotten the consequence of drinking it? I have not. No, Ganadio. But when our people face a threat like the Mad King, there are no other paths. No other paths? We can fight them as human beings. My son and I have had success, just the two of us. Imagine the strength of our whole village. And how many of these fearless bluecoats have you brought down at a time? Two? Five? Ten? Thousands will come to destroy us. Thousands that you awoke. Our people's survival depends on the strength of the Great Willow. You are as mad as the king. Do what you will, but my son will not drink the tea. Siis miksi nyt puhut englantia? He will die. Miksi nyt puhut englantia? Tää on niinku yhtään siistiä, kun sä et enää vedä pahoittelut. Mä en nyt kyllä muista kautta tiedä edes, mitä intiaan enää just oli, mutta ei oo yhtään siistiä, kun sä nyt vedät englantia tossa. We have no choice but to fight. I know. I have something that will help. Something from your father. My father? He left it for you long ago, before he died. Okei, eli heitä miltä jotain. Tai onko tässä todellisuudessa mun isä edes heitä? Mä en tiedä, jos onko tää vaihtoehtoinen todellisuus vai mikä tää on. My father left those for me. He was part of an order. A secret brotherhood. I know who my father was. And I know what those are. You do? They will certainly help. How do you know all this? I cannot explain. Everything is all wrong here. All of this should not be. You should not be. I watched you. Joo, jätetään noin aikaparadoksit ja noin päätäsekottavat mietinnät myöhemmälle. Nyt tää onko hyökkäys. Ja musta tuntui, jos toi Tea of the Great Willow tekee näille kansalaisille jotain sellaista, niin musta tuntuu, että me joudutaan pian heitäkin vastaan taistelemaan täällä, jos ne menee niin sekaisin, että ne ei tiedä enää mitä ne tekee. Herra jästäs. Nyt tulee useasta suunnasta hyökkäistä, jee, come on. Ainutlaatuisin tuttua. Nyt tulee jo lisäritrofeja sieltä, se on aina kiva. Nyt tapellaan. Ii, miksi tää? Mulla on taas niin käsittämättömän surkeeta tää mun blokkaus, että mua melkein tekis mieli itkeä, mutta en mä nyt itke tässä kohtaa, itketään myöhemmin, sit kun sen aika tulee. Oi, come on, sieltä ja, no niin, ja sit sä onnistut. Run to the forest, I will take care of this man. Et ammu sä, etkä sä nyt sitä kyläläistä naista siinä yhtään kuule alista. Mitä hemmettiä? Mikä sä oot, kun sä koko ajan saat väistettyä? Noi! Ja sinne. Ja ton päälle, kyllä. Ja sieltä tuli toinen. Siitä tuli. Ja sieltä. Oi, nyt oli upea taas sinne työskentelyä. Get out of here. I'll take on this man. Noin. You will beg for my mercy. Come on. Se sinne. Ja sit noin ja.
Noin, ja sit tämmönen kovempi ampa, jota ei voi kunnolla blokkaa. Sinne, sen päälle, ja sit sitä vatsaa siitä, ja joku ampuu selkää ja sua vatsaa, ja irti. Tappakaa se mies, kyllä. Kyllä, ai saakeli, nyt sieltä tulee, nyt tulee cannonfire naamaa, nyt tulee cannonfire naamaa. You must flee. I must flee before I die. Kyllä, se on nyt homman nimi, oi oi oi. Mitä? Mikä sä olet? Epäsynkronoitu poistu pyöhäkkäät, come on. Okei. Ei mitään, otetaan uusiksi. He's here. The Mad King is here. And the Man King, Mad King's men are here. Sieltä. Ja sä et huomaa mua siitä ja... Miks et sä... Come on. Kyllä sä oisit sen saanut tapettua. Noin. Sitten... Run to the forest. Nyt vaan yhtä hienoa työskentelyä kuin äsken, niin tää hoituu. Can do this. Noin. Sitten ennen kuin sieltä rannalta pääsee kukaan ampumaan, te ampuja veikot, siitä lähette kyllä heti niinku pois täältä, se on varma juttu. Ei siellä on niitä vieläkin se. Come on. Tuolla. They will show you no mercy, but I will show them no mercy. Ai ei, come on. You gotta be by great fighters. Oi oi oi, nyt tulee hitti, nyt tulee hitti. Sä jos pääset lyömään, niin sit käy huonosti. Aa. Mikä toi oli? Sinä. Kuole. Die. Sinä. Me sinne. Sinä. Me myöskin sinne. Sinä. Me sinne, herra jestas nyt. Nyt alkaa olla tekijämiehiä niin paljon ympärillä, että... Herra jästä, nyt, ei, come on. No niin sinä, anna tulla nyt, mä hoitelen sut pois. Siitä ja. Come on. Ai. Osuinko mä? Ei kuulunut sitä ääntä, mutta kai mä... Nyt tulee luotiin naamaa, nyt mä en näe mun helttejä. Miksi mä en näe mun helttejä missä? Ai nyt meni Eagle... Mistä Eagle Vision meni nyt päälle, hei? Noniin. Mä haluaisin kyllä tietää paljon mun helttiä. Ehkä mä en voi nähdä mun helttiä tässä. Ei oo mitä fightia. Tää on kyllä alkanut tosi vauhdikkaasti tää DLC. Pikkasen jopa epäasemaa suoraan. General Arnold. I sometimes despair of our project. I question my abilities and my strength. But with you two at my side, I believe we will bring liberty to this country. We will bring it with fists of iron. And I have assurance of your loyalty. You have my solemn pledge. And mine. Thank you, honorable gentlemen. This country will remember you. No, it will not. Order to the savages!